Minulla ei ole kovin isoja puheita pitkiä, mutta haluan sanoa teille hyvää itsenäisyyspäivää. Ja se on todella hyvä päivä. Se vie pitkälle ajatuksia tuonne taaksepäin. Ja minä kahden naapurinpojan kanssa, silloin kun oli liikekannallepano alkoi, niin ensin jaettiin käskykortit yöllä. Ja seuraavana aamuna päätettiin sen kaverin kanssa, että myöhään lähdetään sottaa reserviläisten kanssa. Me oltiin 17-vuotiaita silloin. Ja mentiin kotiin ja kampsut kassa ja sitten lähdettiin Rantasalmen kirkolle. Siellä oli kokoontumispaikka ja siitä lähdettiin sottaa. Ja kerron vielä yhden jutun, että naapurin mies, joka oli talvisodan ja jatkosodan, taikka talvisodan nähnyt, niin se sanoo meille pojille, 17-vuotiaille, että minkäs pojat on, ottakos te lähdössä sottaa? No, me sanottiin, kyllä me mentiin lähteä teidän mukaan. Ainoa mies, joka sanoi silleen, että nyt työ pojat, ette tiedä mihinkä työ olette lähdössä.